Teknologian kehitys synnyttää moraalisia ja oikeudellisia kysymyksiä, joihin voi vastata vain ihminen. Kuinka robotti tekee päätöksiä? Ja miten tietojärjestelmien rakentamisessa otetaan huomioon eettiset näkökohdat? Tutkimus auttaa meitä ymmärtämään tulevaisuuden haasteita ja lisää tietoa tekoälystä, sen rajoituksista ja mahdollisuuksista. Me Helsingin yliopistossa haluamme tehdä Suomesta johtavan maan tekoälyn tutkimuksessa ja tutkimustiedon hyödyntämisessä. Koulutamme digitaalisen maailman arkkitehtejä, joilla on kyky ohjata kehitystä ja vastata myös tekoälyyn liittyviin eettisiin kysymyksiin.